Vare Patricia! Hei Jamina! Näytätpä hyvältä. Ootsä tehnyt itsellesi jotain? Joo, poistin pari kylkiluuta ja otin uudet silarit. Vau, wow, ootko sä tyytyväinen? Kauheat kivut selässä ja kyljissä, mutta nää on samanlaiset kuin Kardashianeilla. Onkohan toi nyt sen arvosta? Todellakin. Käyn vielä kirurgilla laittamassa alapään kuntoon. Ken varmasti tykkää. Hei, katoppa tää video. Kertoisitko meille, että minkä takia ihmiset hakeutuu tämmöisiin synnytinelinten esteettisiin kirurgisiin toimenpiteisiin? No varmaan siellä on aika monenlaisia syitä itse asiassa taustalla, mutta ehkä se tärkein syy on se, että on tämmöinen niin kuin virheellinen kehonkuva, virheellinen käsitys siitä, että on epänormaali tai poikkeava tai vajavainen. Se on ehkä se kaikkein tärkein syy. Ja siis minkä tyyppisiä kaikkia näitä tällaisia toimenpiteitä sitten on olemassa? No varmaan kaikkein yleisin on tämä labiaplastia, eli joko pienennetään häpyhuulia tai suurennetaan häpyhuulia tai sitten tehdään niitä joillakin aineilla pulleammiksi. Se on ehkä pornoteollisuudessa yleisintä tämä pulleammaksi lapsenomaiseksi tekeminen. No mitäs lääketieteellisiä haittoja tällaisella toimenpiteellä sitten voi olla? Kaikissa toimenpiteissä, kirurgisissa toimenpiteissä tai muuten tehdyissä toimenpiteissä aina voi olla komplikaatioita ja yleisimmät on verenvuoto tai tulehdus. Ja niistä taas seuraa tai saattaa seurata arpimuodostusta, joka sitten saattaa puolestaan aiheuttaa yhdyntäkipuja, virtsaamiskipuja tai muuta ongelmaa. Onko jotain sellaisia lääketieteellisiä syitä, että ne leikkaukset on perusteltuja? No ehkä oikeastaan se ainut lääketieteellinen syy, joka on siis erittäin harvinainen, on se, että ulkosynnyttimet on niin suuret, että ne hankautuu rikki esimerkiksi urheillessa tai ratsastaessa tai muuten. Ja muutamia tämän tyyppisiä toimenpiteitä tehdään perustellusti julkisella sektorilla vuosittain, mutta se on kyllä niin kuin todella harvinainen tilanne. No mitä sä haluaisit sitten sanoa tytölle tai naiselle, joka on aikoo hakeutua tällaiseen toimenpiteeseen ei-lääketieteellisestä syystä? Tiedetään, että on hyvin vähän tutkittua tietoa itse asiassa näiden toimenpiteiden eduista. Ja nekin tutkimukset ovat pääsääntöisesti näiden laitevalmistajien tai niiden palveluntuottajien tekemiä tutkimuksia. Että tämmöisiä niin kuin kunnollisen kritiikin kestäviä tutkimuksia ei juuri ole olemassa. Etkä saa oikeasti menossa siihen alapääleikkaukseen? En. Jamina näytti mulle videon ja se sai mut ajattelee asiaa. No hyvä. Se kuulosti ihan hullulta idealta.